sitä viimeistä silausta vaille. Ja hänetäkin vaatii sen onnistumisen nyt ennen olympialaisia. Sitä selvästi puuttuu, niin kuin näyttää tämä. Ja menee ulos. Tämä selvä sisäisuuksin virhe, eli vähän helppo virhe tuossa kummuleja ajautuu ulos. Ja nämä on juuri niitä, jotka kuvastaa pienestä epävarmuudesta. Et vaikka reeneissä rupeaa jo kulkemaan loukkaantumisen jäljiltä ja sinänsä mieli on jo positiivisella tuulella, mutta ei ihan usko itteensä. Ja näin tapahtuu tässä hidastuksessa tämä sisäisuuksin virhe.